mahtavaa, että pääsit mukaan. Tänään päästään vähän pitämään hauskaa, sillä tänään tehdään kiltaa. Mulla on kasvit valmiina, mulla on välineet valmiina, mä oon valmiina, mä toivon, että säkin oot valmiina. Kerrotaan kuitenkin vielä tämän projektin tavoitteet. Luumupuu on ollut tässä ainakin 4 vuotta, ellei pidempäänkin, ja luumuja ei ole näkynyt. Ongelmia siinä taustalla saattaa olla useitakin. Niitä käytiin läpi viime videossa. Linkkaan sen edellisen videon tohon. Kannattaa käydä katsomassa. Tässä videossa tulee paljon erilaisia käsitteitä ja ajatuksia, jotka saattaa olla hieman tuntemattomia tai outoja, jos et aikaisemmin ole permakulttuurin ja killan tekemiseen perehtynyt. Joten suosittelen, että käyt ensin katsomassa sen videon ainakin oleellisilta osin. Ongelmia tämän luumupuun kanssa saattaa siis olla useita, ja nyt tehtävällä killalla yritetään mahdollisimman monta niistä ratkaista ja tuoda vielä huomattavasti siihen päälle lisäarvoa. Tavoite oli siis saada mahdollisimman moni niistä edelliselläkin videolla käsitellyistä yleisistä killan jäsenten rooleista täytettyä, maksimoida kerroksellisuudella fotosynteesi ja tukea pölyttäjiä siten, että koko kesän alusta loppuun olisi jotain kukkivaa tarjolla pölyttäjille. Yritän pitää tätä kiltaa mahdollisimman yksinkertaisena, mutta se pääsi pikkusen turpoamaan jäsenistön osalta. Pysy mukana, niin käydään pian jokainen jäsen oleellisten ominaisuuksien osalta läpi, mutta sitä ennen kunniamaininnat, eli kasvit, jotka karsiutui tämän killan ulkopuolelle, ja mä lyhyesti kuvaan, miksi mä harkitsin niitä ja miksi mä nyt kuitenkin päädyin jättämään ne pois. Ensimmäisenä kunniamainintana tyrni. Tyrnin marjat tietysti ensinnäkin on erittäin terveellisiä, varmaan terveellisimpiä marjoja maailmassa. Tyrni on typensitoja, erittäin voimakas kasvunen ja helppohoitoinen, kun se saa asettumaan. Se lisääntyy juurivesojen kautta, eli myös semmoinen leviävää sortti, joka tässä tilanteessa voisi olla ihan toivottukin ominaisuus. Tyrni täyttäisi tämmöisen puskakerroksen, eli jäisi semmoiseksi kuitenkin hedelmäpuuta pienemmäksi. Mutta tässä oikeastaan tullaankin siihen ensimmäisen syyhyn, minkä takia mä karsin sen pois. Luumupuu ei itsessään aivan hirveän korkeaksi kasva, ja tyrni todennäköisesti olisi täällä hyvin samoissa ulottuvuuksissa, jolloin tavallaan ne kilpailee samassa kerroksessa, eikä se täydennä ehkä tässä tilanteessa toisiaan niin kuin olisi tarkoitus. Lisäksi tyrni on piikikäs, meillä on tässä kulkua jonkin verran ympärillä. Koirat juoksee, niin ei ole tarkoituksenmukaista ehkä tehdä tähän semmoista piikkipensasta. Ja vielä yksi syy, miksi se karsiutui pois, on se, että se tarvii toisen pölyttäjäksi. Eli olisin joutunut niitä laittamaan tähän 2, ja tämä rupesi menemään aika täyteen jo, koska täällä pihalla ei muualla vielä tyrniä ole. Siispä tyrni jäi tästä kisasta pois, vaikka olikin alun perin yhtenä ensisijaisena ehdokkaana, ja oli niitä jo kovasti hankkimassakin. Seuraavana ehkä tietynlaisena ryhmänä, joka karsiutui tässä pois, oli tämmöiset erilaiset vähän korkeammat ruohovartiset. Mietin kurjenpolvea, päivän kakkaroita, erilaisia kelloja, puna-apilaa. Sinänsä kaikki oikein hyviä, ja mielelläni tähän ottaisin. Halusin kuitenkin ehkä tässä killassa vähän enemmän sekoittaa niin, että ei olisi ihan pelkästään luonnonkasveja, vaan että olisi sitten vähän tällaista erilaista yhdistelmää hyötykasveista, puutarhakasveista ja luonnonkasveista. Siksipä nämä karsiutui nyt sitten ryhmänä pois. Yksi erittäin vahva ehdokas oli rohtoraunioyrtti ja nimenomaan tämmöinen lajike kuin Blocking 14, jota saa ostettua juurenpalasina. Se on steriili ja se ei leviä siemenistä ympäriinsä. Rohtoraunioyrtti on aivan mahdottoman tehokas kasvi. Se on valtavan syväjuurinen. Se tuo ihan hirveän määrän ravinteita pintaan. Sitä on helppo chop and dropilla laittaa viherkatteeksi. Se on pölyttäjille hyvä. Kaiken kaikkiaan aivan mahtava kasvi. Mutta mun omat pienet rohtoraunioyrtin alut on vielä sen verran pieniä, että mä en niitä nyt pysty tähän siirtämään, mutta sinänsä kasvina olisivat olleet aivan mainioita. Varsinkin kun tässä killassa on jäsenten kilpailtava heinien, eli siis nurmikon kanssa. Ja siinä täytyy olla aika raskas sarjalaisia kilpailijoita, jotta nurmikolle pärjää. Yksi erittäin hyvä vaihtoehto, jonka olin itse asiassa jo ostanutkin, oli semmoinen kuin maa-artisokka. Täyttäisi tämän juurikerroksen tehokkaasti. Se on pitkä ruohovartinen kasvi, jonka päässä on kukka, pölyttäjäystävällinen, nousee tuolta maan tasolta mukavasti ja täyttäisi tämän ruohovartisten kerroksen siinä. Mutta ongelmana on se, että tosiaan kun se tuon juurikerroksen täyttäisi,
jos niitä maaritisokkeja sieltä haluaisi itselleen käydä sitä kaivamassa, niin se olisi aika tällaista disruptiivista. Se niin kuin niiden ylösnostaminen häiritsisi huomattavasti näiden muiden kasvien olemassaoloa, että ne ei ehkä tässä tilanteessa yhdessä pysty kasvamaan, että se maaritisokka on kuitenkin ehkä omana alueena pidettävä. Laitoin sitten ne tuonne muualle. Ja vielä yksi kunniamaininta valkoapilalle. Sehän olisi ollut ihan täydellinen viherkate tähän pintaan, typensito- ja pölyttäjäystävällinen viherkatetta. Pystyy kilpailemaan nurmikon ja muiden kanssa, mutta mulla sitä oikeastaan on täällä jo nurmikolla ja penkeissä ja vaikka missä, vaikka kuinka paljon. En nyt oikein nähnyt sitä enää tarpeelliseksi lisätä tähän kyseiseen penkkiin, vaan halusin ehkä tuoda vähän vaihtelua. Jos sulle herää kysyttävää valituista tai valitsematta jääneistä kasveista tai sulla itsellä olisi kenties hyviä ehdotuksia, niin laita ihmeessä kommenttia alas, niin voidaan niitä siinä pohdiskella. Seuraavaksi käydään läpi killan jäsenet. Ensimmäisenä tietenkin luumupuu. Luumupuu on tämän killan keskeinen elementti. Se kasvaa pienten puiden kerroksessa. Yksi keskeinen rooli sillä luonnollisestikin on hedelmien tuotanto, mutta se on myös tukena esimerkiksi köynnöstäville kasveille sekä suoja- ja piilopaikkana linnuille. Tällä luumupuulla ehkä tässä killassa ei kauhean paljon niitä tehtäviä ole, vaan sen keskeinen rooli on tarjota ihmisille hedelmiä. Seuraavana listalla jonkinlaisessa kukkimisjärjestyksessä on narsissi. Narsissi on siis kevään ensimmäisiä kukkijoita. Se sijoittuu sinne sipulikasvina juurikerrokseen ja tietysti sitten maanpäällinen osa ruohokerrokseen, mutta tässä pyritään täyttämään nyt erityisesti se juurikerros. Tämä sipuli kasvaa melko pinnassa ja kilpailee silloin esimerkiksi nurmikon kanssa ravinteesta ja vedestä. Narsissi myös erittää pahan makuista ainetta ympäristöönsä ja tällä tavalla torjuu muun muassa vesimyyriä. Sen takia narsissia on istutettu killan reunoille ja sitten siihen luumupuun tyvelle, jotta tämä hämäisi ja estäisi maan alla liikkuvia myyriä löytämästä puujuurille ja syömästä niitä. Seuraavaksi leskelehti. Leskelehti on myös näitä kevään ensimmäisiä kukkijoita. Alkukeväästähän siinä ei ole muuta kuin se kukka, mutta kesällä sitten myöhemmin siihen kasvaa melko suuretkin lehdet ja tämä toimii oikein hyvänä maanpeitekasvina. Se lehdet muodostaa varjoa ja tukahduttaa esimerkiksi sitä nurmikon kasvua ja muita ei-toivottuja rikkakasveja. Sen lisäksi sen lehtiä pystyy käyttämään viherkatteena. Se on tietysti myös kevään ensimmäisenä kukkijoina erittäin hyvä pölyttäjäkasvi. Seuraavana meillä kukkimisjärjestyksessä on mustaherukka. Mustaherukka kuuluu puskakerrokseen, tietysti tuottaa hyötykäyttöön ihmiselle marjoja. Se on vahvan tuoksuinen, aromaattinen ja toimii sitä kautta tuholaisten hämääjänä peittämällä näitä tuholaisten ravintona käyttämiä kasveja hajullaan. Mustaherukka on tietysti myös erittäin pölyttäjäystävällinen. Ja listan puolivälissä numerona 5 on kaikille tuttu raparperi. Varmasti yleisimpiä hyötykasveja suomalaisilla pihoilla. Raparperi on alkukesän kukkia. Se kuuluu ruohovartisiin, saattaa kuitenkin kasvaa tosi suureksikin ja olla sitä myöten jopa puskakerroksessa, mutta yleensä siihen luetaan kuitenkin lähinnä tämmöiset puuvartiset puskat. Kaikki tietää, että raparperilla on valtavat lehdet ja ei varmasti yllätä, että se toimii tämmöisenä rikkaruohojen tukahduttajana peittämällä paljon pinta-alaa, blokkaamalla auringon sen alla olevilta kasveilta. Yleensä raparperin alla ei hirveästi mikään kasvakaan. Raparperilla on tämmöinen hyvin omintakeinen kyky suurentaa vedenottoaluetta, kun sen suuret lehdet ohjaa vettä tuonne ytimeen isolta alueelta, eli istuttamalla semmoinen tämmöiselle nurmikon reuna-alueelle. Sen lisäksi, että se blokkaa valoa nurmikolta täällä alapuolella, niin se myös suurentaa vedenottoaluetta tälle alueelle, jossa se on. Joka tässä yhteydessä on siis tämä meidän kilta, johon sitä vettä halutaan ohjata. Raparperilla on erittäin paksut isot juuret, jotka pureutuu syvälle maahan, hajottaa tällaista tiivistä maata ja lisäksi myös saa ravinteita sieltä syvältä. Raparperia kun kerätään
siitä käytetään tietysti ne varret, niin siitä usein jää sitten se valtava lehti, joka toimii loistavana viherkatteena laittamalla se vaan siihen killan päälle. Rabarperi on todella voimakas orgaanisen tavaran kerryttäjä. Ja tietysti rabarberin kukinto hyödyntää valtavasti erilaisia hyönteisiä, on tietysti myös pölyttäjäystävällinen, houkuttelee myös erilaisia hyödyllisiä hyönteisiä talvehtimaan. Seuraavana listalla hiirenvirna. Hiirenvirna on keskikesän kukkia. Se on ruohovartinen, mutta tässä yhteydessä lasketaan köynnöskerrokseen, eli tukeutuu muihin sen ympärillä oleviin kasveihin. Hiirenvirna on nyt tämän listan ensimmäinen tehokas typen sitoja. Sillä on yllättävänkin laaja ja syvä maavarsi ja juuristo, jonka avulla se leviää helposti ympäristöönsä. Hiirenvirna on monien perhostuukkien ravintoa ja sen siemenet ilmeisesti on myös linnuille sopivaa ravintoa. Englanninkieliseltä nimeltä se onkin bird vetch. Hiirenvirna luonnollisestikin on myös erittäin pölyttäjäystävällinen. Seuraavana listalla erittäin monikäyttöinen ja roolinen kasvi, nimittäin siankärsämö. Siankärsämö on keskikesän kukkia. Se on syväjuurinen ravinteiden kerryttäjä ja selviää hyvinkin karuissa olosuhteissa. Se on jonkin verran aromaattinen ja hämää hajullaan tuhohyönteisiä. Se houkuttelee paikalle petohyönteisiä ja on tietysti myös pölyttäjäystävällinen. Seuraavana listalla minttu. Hyvänen aika tässä kohtaa joku sanoo, kuka istuttaa minttua maahan, sehän leviää joka paikkaan. No nyt täytyy muistaa se, että se on joka puolelta nurmikon ympäröimä ja nurmikon kanssa joutuu kilpailemaan joka suunnalta. Eli tämmöinen aika voimakas kilpailija ihan tarkoituksella valikoitu tähän kiltaan. Mä en usko, että se hirveän paljon tuosta pääsee useita metriä nurmikon läpi hyppäämään muihin penkkeihin. Ja jos se siltä näyttää, niin sitten mä rajoitan sitä. Minttu on keskikesän kukkia. Se kuuluu ruohokerrokseen ja tuottaa tietysti ihmiselle hyötykäyttöön lehtiä. Yrttinähän se nimenomaan tunnetaan. Kuten tuossa edellä sanottu, se on voimakas kasvunen, leviää maanvarsien avulla toivon mukaan koko tämän killan pinta-alan levyydeltä. Voimakas kasvusuuden vuoksi se on myös elävää viherkatetta ja sitä on helppo tarvittaessa silputa siihen päälle. Se on aromaattinen ja hämää tuhohyönteisiä ja on tietysti erittäin hyvä pölyttäjäkasvi. Itse valitsin tähän Marokon minttua, mohitominttua ja mansikkaminttua, ja ne saavat siellä nyt sitten kilpailla, että kuka on kukkulan kuningas. Ja loppu lähenee. Seuraavana meillä on valtikkanauhus. Ja halusin valita tähän yhden tämmöisen selkeän puutarha-koristekasvin. Valtikkanauhus on nyt sitten loppukesän kukkia. Kuuluu ruohovartisten kerrokseen. Se on melko voimakas kasvuinen ja toivon mukaan peittää, varjostaa maata sen verran, että sen alla ei nurmikko pääse menestymään. Valtikkanauhus on tietysti erityisen pölyttäjäystävällinen. Ja viimeisenä, mutta ei toki vähäisimpänä, pitkään mietin, että tästä killasta siis puuttuu latvustokerros. Ajattelin, että menee ehkä vähän turhan ruuhkaiseksi, jos siihen yritän nyt isoa puuta mahduttaa. No kuitenkin nyt päädyin siihen yhden sitten sisällyttämään, nimittäin tervaleppä. Tervaleppä siis kuuluu latvustokerrokseen, se on typensitoja, se vaikuttaa isoksi kasvaessaan paljon alueen pienilmastoon tekemällä siihen varjoa, säätelemällä lämpötilaa ja kosteutta. Sillä on tietysti isona puuna myös isot juuret ja se vaikuttaa niin koko sen alueen pinnanalaisiin kerroksiin möyhentämällä sitä juurillaan. Isoksi kasvaessaan se on tietysti myös lintujen suojana ja jopa pesäpuuna. Sieltä puun suojista linnut pystyvät esimerkiksi tarkkailemaan koko pihaa ja pyydystelemään erilaisia hyönteisiä, mitä niiden siis toivotaankin tekevän. Olipas siinä asiaa. Tuota tietopakettia on hyvä hetken sulatella ja käydään nyt seuraavaksi läpi tämän killan tekovaiheet. Ja lopussa vielä yhteenvetona killan kasvien tietynlainen muodostama kokonaisuus ja ehkä jonkinlaiset hienoudet, jotka vielä liittyy siihen, kuinka ne kasvit on siihen sijoiteltu. Nyt on alue siistitty nurmikosta yleensä. Ehkä suosisin semmoista Nordic-menetelmää, jossa
laitetaan vaan nurmikon päälle pahvia, sen päälle multaa ja sitten kuorikatetta. Mutta tässä tilanteessa ollaan sen verran jo maan tasolla, enkä halua noita luumun juuria peittää ylimääräisen maan alle, niin lähdin sitten mieluummin poistamaan tämän nurmikkokerroksen. Siihen muuten erittäin hyvä peli on tämä kanttausrauta ja rautalapiolla sitten vähän avustella. Täällä on tietysti apupoika mukana. Jos toivot, että apupoika Aslak olisi jatkossa vielä videolla mukana, niin pistä videolle peukut pystyyn. Tämä apupoika katselee mieluummin kauempaa. Mitä mä aion nyt tässä seuraavaksi tehdä on tuoda tähän vähän kompostimultaa, sen jälkeen ihan tavallista puutarhamultaa, kuitenkin niin, että tämä pinta ei nouse liikaa, ei haluta haudata näitä luumun pintajuuria. Ja sitten siihen päälle katetta ja sen jälkeen istutetaan kasvit. Tuossa on nyt tosiaan kompostipohjalla pikkusen puutarhamultaa ja sitten laitoin reunalle, mulla sattuu olemaan tuossa pikkusen niin hiekkaa, jos se vähän köyhdyttäisi tuota reunaa, tekisi sitä vähän epäsuotuisamman nurmikolle, ei niin ärhäkästi lähde tulemaan. Ja tässä on vielä tämmönen pieni reunavalli, jota pystyy sitten kanttausraudalla vähän siistimään tarvittaessa. Meillä on koirien vuoksi kaikki muut istutukset oikeastaan kohopenkeessä, jotka on tuollaisen 30-50 senttiä korkeita kivillä reunustettuja ihan vaan näiden koiraveijareiden vuoksi, että eivät juoksisi sitten päältä. Näitä kohopenkkejä ne osaa väistää, mutta nyt testataan sitten, että kuinka käy, kun penkki on maatasalla. Tässä vaiheessa nyt vähän tämmönen hässäkkä tämä. Sain tämän suurelta osin istuteltua. Piti vähän karsia noita raparperejä, niin ne lehdet tuohon laitoin viherkatteeksi maatumaan, lisää orgaanista tavaraa ja se on väkisinkin karsittava, koska tuo pieni vaurioitunut juurakko tuolla ei nyt riitä näin montaa vartta ja lehteä ylläpitämään. Ja näyttäispä vielä, että täällä alkaa seuraavaksi sataa, eli nyt nopeasti vaan kuorikate päälle. Semmonen siitä nyt tuli. Se ei nyt tietenkään vielä ihan ole päässyt ehkä loistoonsa, koska nämä on vielä kaikki kasvit aika lailla asettumisvaiheessa. Eli mitään ehkä kauneuskilpailuja tässä vaiheessa ei vielä voiteta. Ensisijaisesti tarkoitus on lähestyä tätä funktionaalisuuden näkökulmasta, eli se, että onko tässä nyt semmoiset rakennuspalikat kasassa, jotta voisi olettaa, että jatkossa tämä pärjää itsenäisesti ja toteuttaa niitä tehtäviä, mitä tässä on alun perin haluttu. Huomaat ehkä tässä vaiheessa, että tänne on ilmestynyt jotain ylimääräistä, eli nämä kivet ja yksi kanto. Nekin on tästä pihan ympäristöstä haettu ja hyödynnetty. Kivet tässä toimii tietynlaisen lämpöpatterina. Ne lataa itseensä auringon lämpöä ja keväällä lämmittävät koko tätä aluetta niin, jotta tässä sitten just semmoiset kevään ensimmäiset kukkijat pääsee varhain käyntiin, kun tämä ympäröivä alue tästä toivon mukaan lämpenee melko nopeasti. Toimivat myös tietysti tämmöisten hyödyllisten hyönteisten ja selkärangattomien piilopaikkoina täällä kivien alla. Pääsee kaikenmoiset vipeltäjät mönkimään ja sitä tähän nimenomaan halutaan. Kanto on siis tämmöistä hajoavaa biomassaa. Se vetää itseensä aika paljon kosteutta. Toimii tietynlaisena pesusienenä. Monesti näkee, että tämmöisiin puurakenteisiin kasvit kasvattaa juurensa niin, että sieltä sitten tasaisesti sitä vettä tämä lahoava puu luovuttaa. Paljon hitaammin siitä se vesi häviää kuin tästä ympäröivästä maasta. Lisäksi se tietysti toimii jälleen kerran erilaisten hajottajien ja hyönteisten elinympäristönä. Tässä on nyt monestakin syystä valittu erilaisia kasveja. Kaikkien kohdalla oikeastaan ajatuksena on ollut se, että
omasta pihasta tai omasta pihapiiristä hankittaisiin materiaalia niin paljon kuin mahdollista. Haluan ennemminkin ylläpitää tämmöistä omasta takaa ajattelutapaa kuin sitten, että jostain netistä tai puutarhaliikkeestä tilaamalla laittaisin kaikki ostoskoriin ja vaan osta kaikki ja sitten ne tulisi tähän tuolta ulkopuolelta. Permakulttuurille ominaista ajattelutapaa on tämmöinen olemassa olevien resurssien kierrättäminen ja hyödyntäminen ja niiden arvon näkeminen. Senkin takia mahdollisimman paljon nimenomaan omasta takaa haluttu hyödyntää näitä kasveja ja muita elementtejä. Ainut mitä mä tähän ostin ulkopuolelta oli nuo mintut. Eli ne oli semmoisen reilu 3 euroa kipale. Tälle kilalle hintalapuksi tuli sitten lopulta semmoinen 10 euroa. No, mitäs ajatuksia tästä kaiken tekemisen jälkeen on herännyt ja mitä mietteitä jäi käteen? Jälkikäteen ajateltuna tämä olisi voinut olla isompi. Tämä on nyt vähän ruuhkainen. Sanoisin, että parikymmentä senttiäkin isompi säde olisi voinut olla tässä pinta-alaa, mutta kyllä tänne nyt kohtalaisen hyvin kaiken sai mahtumaan. Tämä kate tässä lopulta on vähän tarpeeton, koska ajatushan on, että nimenomaan nämä meidän elävä viherkate täällä peittäisi tämän koko alueen niin, että tähän ei sitten tarvitse enää mitään ulkopuolelta tuoda. Tässä alkuvaiheessa tämä maa olisi jäänyt aika paljaaksi ja tässä on nurmikko heti vieressä, eli se olisi lähtenyt leviämään tänne killan alueelle varmasti aika nopeasti, niin halusin myös nämä vielä huonosti juurtuneet kasvit suojata kuivuudelta niin, että se kosteus, joka täällä on, niin lukittaisi nyt tällä katteella tänne hetkeksi aikaa suojaa niin, että ne ehtii juurtua. Niin kuin tästä nyt esimerkiksi näkee tästä raparperistä, tässä ei ollut kuin yksi varsi alun perin, niin hyvin se näyttää sieltä puskevan, eli vaikuttaisi, että ne on ainakin siirrosta hyvin selvinnyt. Kaikista huonoiten näytti selviävän ainakin tämä nauhus, sillä oli yllättävän huonot juuret, mutta mä liian myöhään vasta tajusin siitä karsia noita lehtiä. Mutta täällä nämä korkeimmat latvat näyttäisi puskevan jo kukkaa, ja ne on ihan terhakasti siinä ylhäällä, eli uskoisin, että se tuosta kyllä elpyy ja juurtuu. Tällä oli myös tällä tervalepällä aika pahat juurivauriot siirron myötä ja se näköjään vähän lehtiä tiputteleekin tässä. Suurilta osin näyttää ihan terhakasti olevan tämäkin pystyssä, eli mä uskon, että sekin kyllä siirrosta selviää. No sitten nämä epäilyt ongelmat tämän luumupuun kanssa, eli epäiltiin niitä vesimyyriä. No mä en löytänyt sieltä ainakaan mitään tunneleita, mutta ei se nyt täysin sitä pois sulje. On ne saattanut siellä silti vahinkoa tehdä. Siinä nyt joka tapauksessa suoja on nyt sitten tehty narsisseilla ja muilla tuholaisten hämäjillä. No tosiaan tämä nurmikko on nyt kauempana. Se on yhtenä etuna. Tänne on jo toinen pölyttäjä luumu laitettu viereen, eli se on huomioituna. Ja sitten tämä maan laatu, joka tässä oli, tuo luumu oli osittain istutettu kivituhkaan, että vaikka mä nyt en mikään puutarha-alan ammattilainen ole, niin sen verran uskoisin tietäväni, että kivituhka ei ole hyvä istutusalusta. Eli sitä on nyt sitten yritetty vähän niin kuin kumota sillä, että lisäsin orgaanista tavaraa tähän maaperään, eli kompostimultaa tuolta pikakompostorista. Ja uskoisin, että se kyllä riittää nyt tuomaan tähän voimaa, kun tuo luumu tuosta vähän juurtuu ympäriinsä nyt tähän kuohkeaan hyvään maaperään, niin varmasti siitä lähtee sitten elpymään. Hieman vielä tuosta kasvien sijoittelusta. Me katsotaan nyt tätä kiltaa etelästä päin. Tähän edustalle laitoin sen takia vähän matalammaksi jääviä kasvia ja tänne taakse korkeammaksi kasvavia, eli tervaleppä, mustaherukka, nauhus, raparperit. Ja myös nämä kivet on sijoiteltu sen mukaan, että eivät blokkaisi tätä etualaa. Koko tämä tavallaan reunavalli on täyteen laitettu ympäriinsä narsisseja, jotka sitten toivon mukaan estäisi vesimyyrien kaivautumista tuonne alueelle, myös tämän nurmikon leviämistä tuohon suuntaan. Tuolla katteen seassa on paljon asioita, jotka tässä ei näy. Siellä on kylvettynä näiden kasvien siemeniä. Siellä on kasveja, jotka nyt vähän on kuihtunut vihreältä osin, ja monet näistä istutetuista kasveista on vähän nyt tällaisessa shokkitilassa, mutta varmasti siitä kyllä toipuvat. Semmoista tällä kertaa. Mulla oli todella hauskaa suunnitella ja toteuttaa tätä. Oli kiva päästä kertomaan erilaisista kasveista ja biodiversiteetistä, luontoon liittyvistä asioista.
mutta tämä oli kyllä varmasti työläinvideo tämän kanavan tähän asti sen lyhyen elämän aikana. Jos pidät tällaisesta informatiivisesta, mutta kuitenkin kädet savessa tyyppisestä sisällöstä, niin pistä kanava tilaukseen, paina tykkäysnappulaa, kerro kaverille, kommentoi tuohon alas. Hirveän kovasti kiinnostaisi kuulla muidenkin ajatuksia, ja vaikka tämän kanavan mikään itsetarkoitus ei ole saada tykkäyksiä ja katselukertoja, niin se kertoo kuitenkin YouTube ja muiden somealustojen algoritmille, että tälle sisällölle on kysyntää. Mä en ole ainakaan törmännyt, että tämmöistä sisältöä suomen kielellä olisi kovin paljon tarjolla, joten jotta tämmöinen materiaali saisi lisää näkyvyyttä, niin reagoimalla näihin videoihin kerrotaan YouTube-algoritmille, että kysyntää olisi. Se myös tietysti kertoo meikäläiselle, että minkälaista materiaalia halutaan nähdä. Erityisesti haluaisin tavoittaa myös nuoria tämän harrastuksen pariin ja myös tehdä näitä videoita siihen tapaan, että ne olisi kiinnostavia muillekin kuin paatuneille puutarhaihmisille. Ilman muuta siis puutarhaihmiset, joilla on avoin mieli tämmöisille hieman ehkä perinteisistä metodeista poikkeaville menettelytavoille, saattavat tästä saada lisäarvoa. Ja ilman muuta ovat kohdeyleisöä. Mullakaan ei ole mitään tämän alan koulutusta. Oikeastaan millään muulla ei ole väliä kuin sillä, että on luonnosta ja ehkä puutarhanhoidosta kiinnostunut. Sillä pääsee jo pitkälle. Sitähän tässä lopulta varmaan onkin kyse. Eli tarvitaan vain avoin mieli, mielenkiintoa ja ripaushulluutta, niin loppu järjestyy itsestään. Mutta siinä on nyt varmasti tarpeeksi sisältöä tälle videolle. Pidä hauskaa luonnossa, nauti kesästä ja nähdään seuraavassa videossa. Morjes!